ja mitä mä nyt olen jutellut tämän päivän lehti-ihmisten kanssa, niin se on aika kova tahti päällä ja se on aika niin kuin lokeroitua ja siis, että semmoista niin kuin laatikollistunutta kanssa kaikki nämä aiheet, että ei ole kauheasti niin kuin mahdollisuuksia itse keksiä aiheita ja tehdä kaikkea hauskaa. Kun tuli tämä Seiska-lehti, joka tekee sopimuksia julkisten kanssa ja maksavat meille vielä ja kaikki kunnolliset aikakauslehdet hän sanoi, että me emme sellaista tee, me emme maksa mitään meidän jutuistamme. Näinhän se on oikein ylpeyden aihe. Sitten ajatellaan, että tämä Seiska-politiikkahan on ihan tämmöinen uusi ilmiö. Ja sehän nyt on ihan väärä tietoa. Ja se ei ole todellakaan mikään uusi, vaan tämähän on vanha, hyvä, perinteinen tekotapa. Ja siitä mä tulen kertomaan teille. Yksi mies, kustantaja ja toimittaja, joka aloitti jo 50-luvulla tällaisen aivan uuden toisenlaisen lehtikulttuurin. Hänen nimensä on Mauri Linterä. Ja uskomattominta on se, että teistä tuskin kukaan edes kuullut koko kaverista. Ja hän on kuitenkin ollut tämä ihan keskeinen mies luomassa koko tätä nykyajan niin kuin julkis- ja sensaatiolehdistöä. Ja te tulette huomaamaan kohta, kun mä kerron lähemmin. Mutta mä kerron nyt ihan muutaman sanan ensiksi tästä Mauri Linterästä. Hän elää vielä, hän on yli 80, asuu Kauniaisissa hän on tällä hetkellä sotaveteraanien kuntoutuksessa, sillä hän lähti heti täytettyä 17 vuotta. Samana päivänä hän ilmoittautui vapaaehtoisena sotaan, koska sota oli juuri sitten silloin alkanut ja Maurihan halusi sitten heti. Ja kun hän ilmoittautui, niin sitten tämä majuri kysyi vielä, että mihin aselajiin Linterä haluaa. Ja Mauri sanoi, että sellaisiin, mistä pääsee mahdollisimman nopeasti kenraaliksi. Ja majurihan tulistui ja sanoi, että täällä ei pelleillä, että jalkaväki. Tämä on hyvin tyypillistä Mauri Linterää. Ja tämä Mauri tosiaan hän on täällä ihan Helsingissä kasvanut, että hänen kotikatunsa oli siis Lönnrotin katu. Ja onko tämä ketään, joka tietää, mikä on Lönnrotin katu entinen nimi? Antin katu. Joo, kyllä. Hän kävi koulua, se oli Maurin koulu. Ja nykyinen tämä Tavastia-klubi oli koulun juhlasali, oli juuri alkamassa ja tiedätte, kohta puhumme marraskuusta 1939 ja ensimmäinen tunti just käynnistettiin ja yhtäkkiä Mauri omien sanojensa mukaan havaitsi ikkunasta vierasperäisen lentokoneen ajavan ohi Helsingin yllä ja viittasi heti ja kertoi sitten tästä havainnoistaan. Ja opettaja tietysti tuli vihaisesti ja sanoi, että mitä se Linterä höpöttää, että nyt mä kerron sen isälle, että miten huonosti kasvatettuja lapsia hänellä on. Ja sitten meni minuutti ja rehtori ryntäsi sisään huoneeseen ja sanoi, että kaikki ulos rakennuksesta, että Venäjä, Neuvostoliitto on hyökännyt ja Helsinkiä pommitetaan. Ja Mauri alkoi vaan, että mitä hinkiä rintamalle. No joo, sinne hän pääsi ja siitä on hyvin paljon värikkäitä tarinoita, mutta mä en niihin mene, niin niistä voi lukea mun kirjassa. Voitte kuvitella, kun tämmöinen kaveri, mitä suorastaan nyt on muutenkin tietysti, täytyy olla värikäs kaveri, että on paljon kerrottavaa. Mutta sitten itse asiassa vielä silloin kesällä 1939, kun Mauri hyvin nuorena jo päätti, että hän haluaa työskennellä lehdessä. Ja jo kesällä 1939 niin hän sitten kovasti yritti päästä lehtitöihin ja Helsingin Sanomiin ja sieltä vaan sanoi, että ei, että täytyy olla maisteri, että pääsee ja että ei ja joka puolella ei. Mutta sitten Maurin isä tunsi tämän Martti Jukolan, joka, en tiedä miten te olette niin nuoria kaikki, että sanooko tämä hyvin legendaarinen nimi Martti Jukola teille mitään? Siis onko kukaan, joka tietää Martti Jukolasta?
Eiks kukaan? Herran. No Seija saa, nyt Seija kertoo. Kuka oli Matti? Leena tietää varmaan. No Leena kertoo. Hän oli siis Kuuluttaja. Hän oli äärimmäisen legendaarinen urheiluselostaja. Lause se oli Murakoso jää. Mitä sanoit? Murakoso jää. Eli hän selosti tuon Pekin olympialaisissa tämän Iso-Holman Salmisen ja kumppanin kolmoissa. Joo. Siis Martti Jukula oli semmoinen yksi siis aikansa suurimpia legendoja. ensimmäinen radioajan urheiluselostaja. Joo, ensimmäinen tämmöinen, joo, nimenomaan, ja te tiedätte mikä niin urheiluselostaja hei status, niin kuin, että se sisään on. Hän oli siis tohtori mies vielä kaiken lisäksi. Ja siihen aikaan ei näissä sanomalehdissä ollut mitään niin tämmöisiä urheiluliitteitä ja monta urheilusivua, vaan silloin oli Suomen urheilulehti, jota luettiin. Ja se oli Martti Jukolan päätoimittama. Ja sinne päästään Mauri Linteläkin sitten töihin. Se oli hänen ensimmäinen sitten kokemus lehtimaailmasta. Toki hänen ensimmäinen tehtävänsä oli se, että tämä Martti Jukola sanoi, että kuule, että tuossa vastapäätä on tommonen kauppa, että siinä ei lue mitään päällä, että siinä on, niin otat tämän kapsekin ja meet sinne ja sanot, että terveisiä tohtorilta ja sitten tuot takas sen kapsekin. Ja sitten se meni ja se oli aika kevyt se kapsekin, kun hän meni ja sitten kun hän tuli takas, niin se painoi ja hirveästi, kun se oli täynnä viinapulloja. Ja nimittäin silloinhan näillä alkoholimyymälöissä hän ei saanut lukea alkoa. Ne oli vain niin kuin kauppa, siinä ei ollut mitään tekstiä. Et jos kuitenkin katsoi nekin pulloja sisällä. Tämäkin oli vaan maustieteiden tämmöinen aika oli. Kun tällä Jukulalla oli vähän kuppimiehiä ja joskus hän sammui kesken jonkun hyvin tärkeän urheiluselostuksenkin, niin sehän oli skandaali tietysti. Arnokin tuli. Hyvä. Istu. Paikka ei minulle. Ota hyvä paikka itsellesi. Niin se nyt oli vähän niin kuin sattumaa, että hän siinä meni, mutta se tietysti vähän harmitti häntä, kuten muitakin Hesarin toimittajia, että tässä puhuu entinen Hesarin toimittaja, nyt on hyvä kieli keskellä suuta puhua. Niin se, että siis tämä Elias Erkko maksoi erittäin huonot palkat. Siis ne oli aivan naurettavan huonot. Koska Elias Erkolla oli se käsitys, että on niin hienoa olla töissä Helsingin Sanomissa, että siitä ei tarvitse maksaa kunnon korvausta. Mitä? Mitä? Eikö se ole muuttunut? Eikö se ole vähän? Joo, ei siinä tarvitse maksaa kunnon korvausta. Ja sitten kerran nämä toimittajat ajattelivat, joku jo ryhdistäytyi ja ministeri Elias Erkko puheille ja sanoi, että kun kaikki muut lehdet maksaa parempaa palkkaa, kun Helsingin Sanomien palkat on niin hirveän paljon huonommat. Ja kuitenkin kun me nyt tehdään ahkerasti töitä ja hyvää lehteä ja lehti myy valtavan hyvin ja on suuri lehti, niin sitten Elias Erkko vaan sanoi, että herrat on tätä mieltä. Kuulkaas, että nyt tilanne on se, että tuolla on pitkä rivi ylioppilaita ja nuoria kuulee. Mun ei tarvitse, kun näin vaan, niin ne tulee kaikki tänne töihin niillä paikoilla, kun mä maksan. Että jos ei tämä nykyinen palkka kelpaa, niin kassan kautta vaan, että voisi olla, että lehti vähän huononee, mutta kyllä ne lukijat siihen tottuu, että siis, valinta on teidän. Ja nämä sitten vähän allapäin sitten poistuivat ja miettivät, miten saada rahaa